Hello, hello. Tänään on 14. huhtikuuta ja minä menen pesemään pyykkiä. Jipii! Mutta tämä näyttää tosi kaaokselta. Niin minä nyt ajattelin, että tämän tästä näin ja tämän tästä näin siivoon. Koska mulla on semmonen juttu, mutta semmonen tenkkapoo mulla on yksi, että mihin mä laitan nämä, koska mä haluaisin siirtää tämän lampun tänne puolelle. Et sellainen. Et joo. Tossa on vielä kato tommonen paikka. Ja sit jos mä en halua tätä pienoa nyt sitten käyttää, niin mä vaan otan sen pois. Tai sitten mä laitan sen johonkin muualle ton pienon. Koska täälläkin on pistorasia oikeastaan täällä toisessa. Mutta pienoa mä en oo soittanut pitkään aikaa, niin sen takia mä ajattelin, että mä voisin. Koska mä ajattelin vetää tätä pienoa myös vähän tänne päin, koska mun mielestä tää on vähän liian lähellä muutenkin. Et sellainen. Mut nyt mä menen pyykkitupaan, laittaa pyykit koneeseen ja tuun tän takas. Paljon täällä on siivottavaa. Ensin mun täytyy laittaa yhdet lakanat kaappiin, et sellaista. Sitten vähän miettii, että miten mä teen nyt tän järjestelyn tosta noin, koska noin muutkin täytyy sit mennä johonkin ja mennä säilytykseen johonkin ja sellainen. Niin joo, niille pitää löytää paikat ja sellainen, niin joo. Et eipä siinä mitään ihmeellistä kummallisempaa. Et joo, ajattelin, että tää on vähän tyhmän näköinen tässä, niin minun mielestäni se sopii tuohon. Ja tämä, mikä tämä on, niin tulee nyt sitten tuohon. Koska sitä saa siirreltyä tosi hyvin, niin joo. Sellaista. Et joo, mä nyt yritän tässä vähän parantaa tän viikon aikana. Mä voisin kuvailla oikeastaan tän viikon aikana tonne pitkäperjantaihin saakka, vaikka sekin on semmonen pyhäpäivä. Et sellaista. Ja sit mä taas kuvailen itse asiassa lauantaispäivästä varmaan vähän pääsiäistä. Tai silleen pääsiäistä. Et sellainen. Ai niin, 21. päivä mä tein erillisen videon. Mä menen mun ystävän kanssa taas Korkeasaareen, niin mä voin tehdä sieltä erillisen videonkin. Et sellaista. Mut joo, eipä tässä mitään. Mä on ehkä sit mun äidin luona, nopeasti tässä sanon, niin pääsiäisen jälkeen tehdään kaikenlaista juttua äidin kanssa ja sen jutussa ja sellainen, niin ehkä saatan ottaa koneen mukaan. Niin saan sitten editoitua näitä mun videoitani. Et sellainen, et tosiaan mä pyrin kyllä niin kun editoimaan nyt sitten mahdollisimman nopeasti näitä mun videoita, koska mä huomasin, että mä oon tehnyt aika paljon niitä, aloittanut, mutta niissä on kestänyt tosi kauan. Eli 1. huhtikuussa saakka mä olen, tai sitä ennenkin olen jo kuvannut, niin jotenkin tuntuu oudolta laittaa semmosia, vaikka niistä on kyllä vähän aikaa, mutta jotenkin tuntuu siltä, että en mä oikein sitten, että sellainen. Mutta tosiaan, mä yritän tänään julkaista vielä itse asiassa IG-kuvan tänään, että sellaista. Ja sitten, joo, mä yritän päivitellä IGC nyt vähän paljon paremmin. Ei ole tullut nyt päiviteltyä. Nyt mä yritän myös päivitellä tänne YouTuben puolellekin. Et sellaista. Mut joo, eipä tässä mitään, niin nyt mennään laittaa nuo pyykit tonne pyykkituvan koneeseen ja sit tullaan tänne takaisin, niin voin sitten päivitellä lisää. Mä toivon, että mä päivittelen lisää. Mä toivon, että mä unohdan. Niin, kello on jo 4:30. Tää on mennyt vähän tovi, koska mun pyykkituvan kuivausrumpu ei ollut kunnossa, koska se on nyt ollut jo 2 viikkoa nyt tälleen
rikki, niin piti vähän ripustella ja kaikkea silleen. Täällä on muutamat asiat ripustan tälleen näin. Ja sitten tuli vähän semmonen huono fiilis. Mulla on edelleenkin huono fiilis, että miksi ei voi niinku mitenkään toimia mikään ja sellainen. Mutta on tossa syönyt yhtä makaronijuttua ja mä en tiedä, makaronikinkku, jotain semmoista mä oon tehnyt. Se oli ihan hyvää. Tätä en sittenkään tehnyt, mutta mä teen tän huomenna. Ajattelin, että sellaista huomenna voisi olla hyvä päivä. Että sellainen. Tänään mä vielä keitän perunoita, kananmunia ja syön silliä ja sienisalaattia ja sellainen. Et joo, ja suolakurkkuu, jos ne on hyviä. Katsotaan nyt. Et sellaista. Et joo. Join äsken tämmösen, oikeastaan, otan tämän tästä näin, niin tämmösen kaprisumehun. Tää oli muuten hyvää. Et sellaista. Juu, älä mene sinne roskikseen enää uudestaan, kun sitä yritetään laittaa sinne. Mulla on tosiaan roskis tässä näin. Ja jos nyt joku ihmettelee, miksi mulla on roskista täällä, vaikka täällä on tää roskiksen tämä. Koska se on liian pieni. Mä ottaa päähän, että jos mä laitan roskiksen sinne, sä laitat jotain tiettyä isoa juttua, se täyttyy siinä, ja sä et enää kauheasti saa sinne yhtään mitään, niin pakko pitää roskis aina tossa. Et sellainen. Mut joo. Nyt mulla on toinen kaprisumehu. Ehkä juon sen huomenna tai ylihuomenna. Mulla on tämmönenkin, et sellainen. Granaatti. Cherry on granaattiomena. Et sellainen. Et sellaista, no jotenkin hyviä. Mut joo, mitä mun piti sanoa? Mun ei pitänyt sanoa mitään. Siis sit mä oon tykästynyt näihin juisimehuihin. No tästä mä en nyt kauheasti tykkää. Mut sit vihreästä, se on hyvä. Tai siis kyllä mä tästäkin tykkään, mutta silleen voi joskus tämmösenkin juoda, mutta ainakaan tuolla yhdessä paikkaa S-Marketissa ei ollut vihreätä, niin otin nyt sen, joo. Tänään mä ajattelin katsoa tämmöstä, katsotaan nyt, katsonko Ivaloa vai tätä, tämmönen kuin Dragon Heart leffa. Ostin eilen kierrätyskeskuksesta, et sellainen. Et joo, täällä mulla on kaikki PCS-juttuja ja sellainen. Mulla on edelleen toi komi tuolla. Mä olis pitänyt laittaa. Hei, nyt mä itse asiassa voin laittaakin. Kun mulla on ruoho PCS-munia tässä näin, niin voisin laittaa ne nyt sinne. Et joo. Et nyt ne on vähän silleen siellä. Noin. Nyt ne on hyvin tuolla. Noin. Et sellaista. Joo. Nyt tässä on vähän muutakin ihmeellistä juttua taas ihanasti, niin täytyy keksiä huomenna näille paikat kaikki. Mutta tosiaan, mulla on itse asiassa, tässä on 2. Mä näytän tämmönen. Ja sitten on vielä tämmönen tummat näpit, niin niistä mä tein itselleni kaulakorun. Et sellainen, toivottavasti nyt menee hyvin. Et sellainen, koska haluan kokeilla. Et sellainen, että onko ne hyvät, että pystyy tekemään hyvän kaulakorun, koska se näyttää hienolta. Et sellainen. Et joo. Eipä tästä mitään kummallisempaa. Tuollahan takana onkin mun pyykkejä, mitkä kuivuu. Sellainen. Mutta en tiedä, menenkö tästä päiväunille vai en. Vaiko istunko vaan tossa sohvalla ja ihmettelen elämänkulkua, että mitä tekis. No ei nyt silleen, mut joo. Sellainen. Onneksi oli vähän tuolla ulkona kävelyllä ja katoin itse asiassa mun parvekkeen mä en tiedä kuinka moni muistaa, mä oon ennenkin jossain videolla sanonut tohon kasvaa tommonen oksarykelmä. Niin se taas tulee tohon mun parvekkeelle, niin ja sit siinä aina kukkiikin joskus joku kukka, mutta nyt mä haluan oikeasti ne pois siitä, koska
se vähän häiritsee mua tosi paljon. Mä tiedän, että se kasvaa kuitenkin, mutta pakko nyt saada se. Että sellainen. Ehkä varmaan huomenna tai ylihuomenna teen sen, että sellainen. Mutta video on kuitenkin huomenna lisää. Mä en tiedä, videoinko mä näen tänään, mutta katsotaan vähän illemmalla, jos jotain vielä vähän videoisin. Mutta jos en videoi, niin sitten huomenna sitten, että sellainen. Koska huomenna on oikeastaan sitten parempi päivä. Että sellainen. Joo. Toivotaan niin. Sellaista. Hello. Tänään on 16. päivä ja mä en eilen oikein kuvannut, koska mulla oli vähän semmoinen laiskapäivä. Siinä ei oikeastaan tapahtunut mitään. Tän on silleen laiskapäivä, ei nyt silleen, koska mä katoin mun eteisen kaapit. Onko se mitään vietävää tuonne kierrätyskeskukseen? Laitan niitä kamoja kasaan. Tänään 14 ostetta. Ai että, olen juuri herännyt. Tai no heräsin jo oikeastaan joskus 6 jälkeen. Mä en tiedä minkä takia mä heräsin silloin. Mut sitten nukuin uudestaan. Kello on nyt parhaillaan kello 12 joo. Rupean tekemään aamupalaa. Mä teen voileipää, mistä toisessa on metwurstia. Toisessa metwurstia, juustoa ja kananmunaa. Ja sitten seuraavassa tai seuraavassa palasessa, vai miten se nyt sanotaan, niin on vain juustoa ja kananmunaa. Et sellainen. Tänään minä en tiedä mitä mä teen, mutta olisi tarkoitus varmaan ehkä. Voisin lukea ton yhden kirjan. Ja mun pitäisi vähän miettiä tätä, kun mä mietin oikeastaan tätä järjestysten vaihtoa, että miten tää toimii. Että sellaista, että joo. Että silleen, että no, mä näytän tän ihanan kaavauksen tästä. Että nyt tää lamppu menee tonne. Että sellainen, koska joo. Se vähän mua häiritsee tässä, koska tavallaan mä tarvisin niinku oikeastaan tossa, jos mä tein jotain. Ja sellainen. Tossa on tietysti pienokin. Tänne niinku, no, on mulla toi kattolamppukin, mutta se on liian kirkas. Jossain tilanteessa mä käytän sitä. Mutta joo. Et sellaista. Et joo. Tänään on vähän semmoinen easy-päivä. Tai no. Ja jos jakson tänään, niin mä järjestelen. Et sellainen. Mut jos ei oikeesti tuu mitään ja mä oon ihan väsynyt, niin sitten. No periaatteessa nyt mä oon kyllä pirteä. Et ei siinä mitään. Että täytyy vaan laittaa toi. Ja mulla on tätä jääteetä täällä aamusta näköjään. Täytyy odottaa sitä näköjään sitten. Laittaa se illalla tonne. Täytyy odottaa jonkun aikaa. Niin niin, no ei oo muuta plääniä oikeastaan tänään. Tänään mä koitan vähän kuvailla enemmän. Hoijakkaa. Miksi nää aamuhaukotukset on tämmösiä, että mua ärsyttää. Mut joo, muuten mulla on onkohan se tämän lipaston, tämän tästä näin pitää. Mä en näytä sisältöä. Tää pitää siivota. Ja sitten, joo, tää taso tästä näin. Et sellainen. Et joo, eipä tässä mitään ihmeellistä kummallisempaa. Vähän tämmösiä pientä järjestelyhommaa tänään ja sellainen siivoilua ja sellainen. En nyt silleen kauheasti siivoile, mutta järjestelen. Sellainen. Mut joo, nyt mä menen tekemään aamupalaa vatsakurniin niin kovasti, että mä kuvailen myöhemmin. Sellainen.
Ja tänään on siis 16. päivä. Mä en tiedä sanoinko mä sitä alussa tässä. Mut joo, sellainen. Sitten monta tuntia myöhemmin. Kello on jo 3:30 tulossa. Minä syön minun kinkkupasta jotain ja jääteitä. Mä en olisi avannut tätä ja katon YouTube-videoa. Mutta huomaatteko? Minä sain tämän tuohon noin. Minun mielestä se on paljon parempi tossa, kun että se olisi ollut tossa, missä nyt tää mun hedelmäjutskat on tossa. Ja sit taas toi lamppu on tossa. No noille nyt en keksinyt mitään muuta paikkaa, noille siis mitkä noin paperikassit tai noin. Niin nää nyt on tossa noin, koska mä en nyt vaan kerta kaikkiaan keksinyt. No ainoa ratkaisu mä tein silleen, että no toi multapussi nyt on tossa. Mun piti laittaa se aivan jonnekin muualle, mutta mä en nyt vaan keksinyt mihin se menee. Tässä on mun maalausboksi, koska sit mä saan tästä näin. Ja mulla tässä takana maalausteline, niin tästä onkin ihan kiva. Tuolla nyt alhaalla on mun Sekala-jutska. Mä katon sen läpi, mutta se on semmonen, mitä mä haluan säästää. Tässä on Christmas-juttuja. Tää on tämmönen vilis, mutta mä vaan mihinkään muualle sitä. No periaatteessa voisi mennä tonne eteisen kaapin ylös, mutta sit siellä on niin paljon. Nyt en tiedä. Katsotaan nyt. Ehkä laitan sen sinne. Ja sitten tässä on noin mun jouluvalot. Tai nämä. Niin ne nyt on tossa. Koska en keksinyt mitään muutakaan paikkaa. Sellainen. Et sellaista. Ja pesin yhden purkin, johon mä laitan sitten mysliä. Tuolla on nyt toi myslipaketti. Mä en tiedä näkyykö toi liilan toi juttu. Tuossa edessä on krutonki, koska mä otan sen äidille mukaan, koska mä menen viettää pääsiäistä. Sitten tulee erillinen video. Sellaista. Mut joo, eikö tässä mitään. Tuli paljon roskaa. Ja sit semmoista niinku silleen, että voiko näitä heittää pois. Mutta siis mulla on joku vanhaksi mennyt joku mikä toi on, kalkki vai ravinnejuttu. Mutta se on siis ollut aika monta vuotta. Niin voisin taata, että se on aika vanhaa. Ja sit mulla on semmonen, niinku toi ei oo lamppu, toi on niinku muovilamppu, joka pitäisi syttyä ulkona. Mutta kun toi ei oo syttynyt, mä oon kokeillut sitä 5 kerrasta, ei mitään tapahdu. Niin mä en tiedä, että onko sillä sit mennyt jotain, että onko se mennyt rikki jostain, mut joo. Et sellainen, siis mä näytän tätä. Mä en tiedä, mä oon mun mielestä ostanut Tokmannista. Joo, tämmönen. Mut ei. Se ei vaan pelaa. Se pitäisi olla auringossa. Ja se on ollut aika paljon auringossakin, kun mä oon laittanut ja siirtänyt sitä ja kaikkea kerran ottaa koko päivän silloin kesällä. Kokeilu. Tossa pitäisi nappasta toi töppä silleen tip, niin se menisi sit illalla. Mut ei. Ei mennyt silloin. Et sellaista. Joo, sellainen. Mut nyt mä jatkan syömistä ja sitten ehkä katselen vaan noita YouTube-videoita. Mun pitäisi lukea toi yksi kirjakin loppuun, mutta joo. Mut nyt on tyytyväinen, että toi lamppu on tossa. Et sellainen. Ja tuolla on toi hyvin. Niin toi on just oikein hieno. Sellaista. Joo. Niin, kello on tulossa kohta 7 ja minä olen tässä näin vaan ollut tässä yöasussa koko ajan, tai no siis en mä itse asiassa käytettävä. Tää on vaan niinku tämmönen joku, laitan aina joku päälle ja sellainen. Oi. Mä join juissia. Niin tää närästyttää, tässä on vähän hiilihappoja näköjään. Totta kai on vähän hiilihappoja, lol, minä. Ja sitten mulla on tuolla viinirypäleitä, mä en tiedä kuka näkee. Ja sitten tässä mulla on vähän sipsiä vaan. Sellainen. Ja katon jotain YouTube-videota, mitä mulla jäi kesken eilen illalla. Ja luin äsken vähän. Mitäs nyt saadaan nyt tämän viikon aikana tuo yksi kirja luettua. Tämä Agatha Christien Neiti Marplen viimeinen juttu. Et sellainen. Tää on tämmönen kirja.
Ja seuraavaksi oikeastaan mä aloitan tämmösen kuin nallepuh ja menestyksen taito. Joku voi nauraa sieltä toiselta puolelta, mutta siis tosiaan nallepuh on mun mielestä tosi herttainen. Ja musta tuntuu, että odotapas se, joka on tän kirjoittanut, niin tää silloin, niin siis, et se on keksinyt. Siitähän on ihan tarinakin, kun että se, että sellainen, jos mä oikein tiedän niin tämän tarinan, en tiedä, että onko se tämä Risto Reipas, joka nyt oikeasti on keksinyt tämän nallepuhin, vai sit ihan joku toinen on keksinyt nää. Mutta jotenkin eikö se mennyt jotenkin tolleen. Mun mielestä kun jostain mä oon joku YouTube-videon tai jonkun mä löysin joku videon semmosen, että se on keksitty juttu. Että ne on niin kuin mielikuvitusystäviä. Ja sehän on todellinen se, mikä se on se. Mulla on se itse asiassa leffana se Risto Reipas ja nallepuh. Se mikä on näytelty. Niin mun mielestä siinä ihan myös kerrotaan myös samaa. Mutta en ole ihan 100% varmaa, että jos jollakin on 100% tietoa tästä nallepuh-jutusta, niin kirjoita kommenttiin, ja jos mun kommenttikenttä ei toimi, niin pistä mulla somessa viestiä. Sellainen. Et joo. Sellainen. Mutta eipä tässä mitään ihmeellistä kummallisempaa. Voisin oikeastaan kohta keitellä noita pottuja. Voisin syödä pottua ja sitten ihanaa silliä ja kananmunaa ja sienisalaattia ja ai että herkullista. Vähän tämmöstä iltapalaa. Et joo. Joo. Sellainen. Mä oon oikeesti tyytyväinen tähän päivään, että mä oon saanut ton aikaiseksi tänään. Koska mä olin silleen, että nyt on oikeesti pakko tehdä jotain. No mulla jäi kokonaan niin tosiaan katsomatta mistään muualta. Mä olisin mennyt makuuhuoneeseen tai katsonut jotain juttuja, mitä mä voisin laittaa kirjoituskeskukseen, mutta huomenna on aikaa, koska huomenna on vielä tosiaan torstai ja totta kai pitkäperjantainakin voin tehdä jotain, mutta en kauheasti. Et sellainen pitkäperjantaina mä oikeastaan, se on vikapäivä, kun mä videoin, et sellainen, sit mä koitan rupea sitä sitten hyvissä ajoin, mä aikaisin sen videoinnin, niin pystyn sitten illalla videoimaan just niin kuin editoimaan näitä klippejä ja kaikkea. Mut joo, nää on vähän mun mielestä tämmösiä aika tylsiä, kun mä näytän vaan täältä huoneesta, mun huoneistoa ja tällaista. Hei, muuten nää on siis tosi upeat, mä haluan näyttää. Siis tein pitkästä aikaa siis mulle tänne niinku koristeet. En ole käynyt virpoamassa tai mitään, mutta hain hyvissä ajoin tämmöset ja koristelin ne ja noin nyt on mun vanhat. Jossain näkyy itse asiassa nää mun IG-kuvissa. Mut joo, et sellaista. Mut hei, kerro kommentteihin oikeesti, mitä sä haluaisit nähdä enemmän, koska mä en niinku osaa jotenkin kuvaa taas niinku mitenkään. Tosiaan mä voisin näyttää nyt, miten mä voisin keittää perunat ja muut, mutta eiköhän kaikki tiedä jo, miten perunat keitetään ja silleen, mutta mä voisin ainakin näyttää sit sen annoksen vielä tänään, mitä mulla on ja sellaista. Et joo, ai niin, mulla oli tässä tää pieni. Tässä on vaan 2, mun pitää lisää ne. No, tai no voin ne lisää oikeastaan tohonkin reunalle. Mut joo, täällä on vaan siis 2 karkkia. Ajatellaan, täällä on vaan 2 karkkia. Et sellainen. Mut joo. Tosiaan, mä voisin tehdä joku päivä semmosen videon, missä mä teen summer bucket listan. Et oikeastaan se niinku alkaisi jo tavallaan jo toukokuussa ja loppuisi sinne elokuun loppuun. Koska jotenkin musta tuntuu, että niinku on niin vähän aikaa toi niinku NS summer kesä, niin jotenkin ehkä vois aloittaa siinä
toukokuun alussa ja siis vapun jälkeen tietysti, niin sellainen. Mut joo, jos saan sen tehtyä ton Summer Bucket listan, että sellainen, että joo. Sellaista. Mutta ehkä nyt mä rupeen laittaa niitä pottuja. Sellainen. Tosiaan mulla on tällaisia minipottuja. Nää on jotkut pikkupotut vaan. Niin nää on tosi hyvät. Silleen. Niin ja sitten niin, tulee myös fetajuustoa. Koska mä oon avannut ton. Et sellainen. Mutta jep. Mä rupean nyt tekemään niin. Noissa perunoissa vähän kestää. Mä mietin vaan, että keitäänkö mä kananmunia. Mutta mä voin huomennakin, koska mulla on yksi ainakin yksi. Ja yksi on huomisen aamuleipää. Niin katsotaan huomenna, että joo. Et sellainen. Sellaista. Hyvää päivää tänään 17. huhtikuuta. Tässä minä syön muroja ja kurppua ja vettä. Ja mä katson tuolta YouTubeen. Mä itse asiassa laitoin sen pausalle, niin mä laitoin sen pois päältä. Katoin Nen-Fem. Se on tosi hyvä. Ei niin kuin Nelson joku family vai mikä se nyt on niin joo. Et sellainen. Tää on tosi kiva. Et sellaista. Mut joo. Tänään plänina olisi siis joo roskat viedä ja pahvit ja semmoset lasimetallijutut ois tänään semmonen plääni viedä ja sit jotain muutakin. Ehkä tuo mikronpesu. En nyt ihan tiedä, että pesesikö sen nytte vai se sitten pääsee se siis jälkeen. Kiva kun tässä on niinku väsynyt ja sellainen. Unohdin eilen näyttää sen mun annoksen, mutta siis joo. Ei siihen sen kummallisempaa kuin perunaa, sinappisilliä, kananmunaa, fetajuustoa ja sienisalaattia. Se on Adrian sienisalaatti, se on muuten hyvää. Ja mä oon yrittänyt nyt pohtia tässä näin, että mikä olisi vähemmän etikan makussa niin kuin perunasalaattia, koska mä haluaisin sitä vappuna vähän syödä. Ei niinku semmonen, ei kauhean iso semmonen, mutta se, ettei siinä, siis mä oon joskus Pirkan perunasalaattia syönyt. Ja muistaakseni siinä oli paljon jotain semmoista etikkajuttua tai jotain semmoista. Niin mulla tuli pää kipeäksi siitä. Ja mä en tiedä minkä takia. Se oli ärsyttävää. Että joo. Niin. Periaatteessa yksi homma olisi tehdä itse, mutta mä en oikein sitä halua tehdä, koska jos se oikeasti epäonnistuu, niin sit se epäonnistuu ja sit se ei enää syötävää ja mä haluan perunasalaattia. Paitsi vaihtoehtona on se, että mä voisin syödä kyllä Italian salaattia, korvata sen perunasalaattilta niin kuin silleen, että joo. Mä en oikein tiedä, miten mä vappuna syön, että onko mä äidillä vai onko mä täällä. Periaatteessa mä voisin olla täällä, koska mulla on aika paljon vappuserpenttiiniä ja kaikkea tällaista. Ja mun rehellisyyden, jos mä oikein muistan, niin äiti ei kauheasti tykkää niitä serpenttiijuttuja. Että niitä ripotellaan hänen kämppäänsä tai siis silleen. No oli siinä, mun lapsuuden kodissa oli. Sinne mä laitoin. Sinne mä sain laittaa. Se oli aina se, että mä sain koristella siellä ihan miten vaan ja kaikkea. Jopa itse asiassa mun huoneenkin ihan sairaasti. Mä muistan, kun mulla oli niin paljon. Harmi, kun mä en ollut ikinä laittanut mitään materiaalia silloin. Mut silloin mä olinkin aika joku 10, 11, 12, 13 jotain. Siinä ikäharukan välillä silloin kun mä laittelin. Et sellainen. Mutta nykyään mä koristelen nyt tätä omaa kotia silleen kivaksi ja sellainen.
Mä oon aina yrittänyt silleen pitää jotain kausijuttua esim. Tälleen nyt. Ja noin nyt on vielä itse asiassa, joutuu olemaan vielä, pääsee sen jälkeen 1 viikon, koska mä tuun sitten vasta seuraavan perjantaina. Et sellainen. Huomenna on perjantain, eli siis ensi viikon perjantaina tuun vasta kotiin, koska on luvannut täyttää. Joo, on luvannut täyttää. Mitä? Kun luvannut auttaa mun äitiä. Et sellainen. Tää on just tätä, kun on just herännyt. Ei pitäisi kuvata, mutta joo, halusin kuvata, että sellainen. Mutta mä kuvailen tänään myöhemmin lisää. Että sellaista. Että joo, tässä nyt heräilen ja mietin vielä, mitä mä muuta tekisin tänään, mutta joo, mutta jos aluksi vaan veis noi roskat ja sit miettis mitä tekis ja sellainen. Mä mietin, että mä olisin voinut tänään tiskata, mutta mä jotenkin tässä näin mietin ja päässäni mietin, että noi välineet riittää mulle, koska mä tarvin vaan 4 haarukkaa. Täks päiväksi 2, 1 lusikan ja 1 haarukan. Jos mä meinaan syödä tänään myös perunasilliä ja noita. Ja sitten muuten menee kaikki roskiin. Sillit täytyy tänään syödä silleen. Ja sitten huomen perjantaina mä syön vaan jonkun kanasalaatin tai joku salaatin kaupasta mä menen hakee ja sitten illalla pizzaa. Siihen tarvii ainakin sen, että mä pystyn leikkaamaan. Ajattelin kokeilla uutta ranch-pizzaa. Sen mä huomasin tuossa mun lähikaupassa. Että sellainen, jos olet maistanut sitä, niin voit kommentoida alas, koska joo. Mä annan myös mielipiteen silloin perjantaina, että onko se hyvä vai ei, koska periaatteessa en mä tiedä. Mulla on tällä hetkellä ranch-sipsipussi, niin kyllä mä odotan siitä semmoista, mitä on samaa siinä tossa sipsipussissakin. Mut joo, saa nähdä silloin perjantaina. Mutta tänään keskitytään tähän päivään. Periaatteessa voisin vähän katsella tavaroita, mitä menee kiertoon, mutta ehkä vasta illemmalla. Mä en tiedä, miksi tänään on tämmönen synkkä päivä. Mua ärsyttää tää, mutta joo, sellaista. Istun tässä lattialla ja mietin, että miten mä teille esitän nämä kaikki jutut, mutta tässä on mun ihanat lasi kautta metallit. Tuossa näkyy jo itse asiassa pahviakin. Tuolla tämä on pahvia. Nämä 2 pussia, tässä on täynnä pulloja. Ja tässä on lehtiä. Et sellainen. Ja tää menee myös tonne. Mä laitan sen viikaksi. Et sellainen. Mut joo, tässä näin valmistelen näitä, että mitä mä vien eka. Ehkä mä vien ekana tän pussin ja sit mulla on roskis. Mulla on tossakin roskis, mutta mä vien sen vasta ehkä huomenna illalla tai lauantai-aamuna. Sinne vielä mahtuu, et sellainen. Et joo, kun sinne tekee tilaa, et sellaista, koska joo, kyllä sinne mahtuu. Joo, et sellainen. Ja jos ei mahdu, niin sellainen. Kun mun vähän ihmetyttää, että sellainen. No okei, mulla tulee 1 pahvi huomenna, mutta se menee sitten roskiin tai jotain. Mä laitan sen. Mulla tulee varmaan muutakin roskia varmaan tuolta jääkaapista ennen kuin mä lähden äidille. Et sellainen. Koska joo, ne menee vanhaksi ja silleen niitä ei pysty enää, tai siis vois syödä. Jotkut mä voin ottaa mukaan jotain, mutta jotakin, jotka on avattu, niin en ota mukaan. Sellainen. Mut joo, nyt mä laitan tän puhelimen lataukseen. Mulla on nimittäin kauhean vähän akkuu. Niin mä vien nämä nyt sitten. Et sellainen.
Mä en mä en vie, mutta ainakin tänään vien pullot. Tai huomenna. Mä en nyt oikein tiedä kumpaa mä teen. Et sellainen, kun silleen joo. Ehkä mä vien ne huomenna aamulla, koska mä menen huomenna aamulla kauppaan, niin sellaista. Mutta ainakin noin metallit ja lasit ja toi roskis nytte. Ja sitten kohta mä tuun hakemaan ton pahvin. Et sellainen ihan sairaan paljon näitä kierrätysjuttuja. Mä en siis tiedä vielä, että säilytäänkö mä tän yhden pahvin laatikon johonkin tarkoitukseen, jos mä haluan laittaa jotain tonne mun kellarisvarastoon. Et sellainen, mutta joo, sellaista. Mutta eipä tässä ihmeellistä. Olen katsonut vain jotain kännykkää, pelannut heideitä, et sellainen. Ja joo. Ja niin, katsonut jotain YouTube-videoita ja sellaista. Niin, että sellainen. Mutta nyt mä laitan tämän puhelimen lataukseen, niin mä myöhemmin tänään päivittelen, mitä sit on taas tehnyt. Tänään mä siis syön vikan pasta-annoksen mun pastaruoasta. Siinä on siis tässä siinä oli sinihomejuustoa, kinkkusuikaleita, pastaa, semmoista värikästä pastaa. Sitten mä laitoin ruokakerman, munamaidon ja sitten mä päälle laitoin ihan tavallista juustoa. Ja mun mielestä mä laitoin munamaidon sekaan grillausmaustetta, että siinä on vähän maustetta. Ja sitten laitoin vähän grillausmaustetta uudestaan, koska se oli niin vähäistä. Ja sitten mä laitoin vielä vähän mustapippuria. Sellainen. Tosi hyvä. Suosittelen, jos et keksi mitään ruokaa, niin toi on just paras. Et sellainen. Mut joo, sellaista. Oh hello. Siis mä oon niin väsynyt ja poikki ja sillään. Mutta ei ne mene päiväunille koskaan. Mä koitan nyt välttää sitä juttua. Et sellainen, mä oikeastaan, mulla on yksi video kesken tossa noin, ja pitäis varmaan lukea kirjaakin vähän tänään. Mutta joo. Joo, vein ne roskat. Ja itse asiassa kaiken sain itse asiassa yhdellä kerralla. Et sellainen. Et joo. Nyt pitäis varmaan kohta tiskaa toi, missä mulla oli toi pastavuoka tai toi mikä nyt toi. Niin se pitäis pestä. Sellainen. Mut joo. Jotenkin väsähdin. Et sellainen, en tiedä. Tänään on vähän tämmönen väsymyksen päivä. Et sellainen. Ei niinku taho tehdä mitään niinku. Et sellainen. Et sellaista. Pitäis vähän suunnitella jo äitienpäivän lahjaa. Et sellainen. Mulla ei mitään ideaa. Se voisi olla jotain hyödyllistä ja kivaa ja mistä mun äiti tykkää. Et sellainen. Että joo. Juu. Jotenkin tässä rupesin miettimään nyt, että joo. Kun lauantaina menen, niin sataa vettä, niin varmaan ehkä menen tollasella pienellä kyydillä tonne äidillä. Et sellainen. Koska on luvattu niin vettä. Et varmaan joo. Täytyy ottaa sateenvarjon mukaan ja sellaista. Kyllä mä käyn. Ja ehkä otan itse asiassa kumisaappaatkin mukaan, koska noin mun yhdet kengät ei kestä vettä jonkun verran. Tai siis kestää ne jonkun verran vettä, mutta sitten ne rupee vuotaa mun oikeasta jalasta. Tai siis silleen, että tulee oikeeseen niin kuin silleen, mä en tiedä silleen Mut muuten on ollut tosi hyvät kengät.
pitäisi vähän katsoa vähän toisenlaisia, niin kuin, vähän samanlaisia kenkiä, mutta jotka pitää vettä ja semmosia kenkiä. Koska ne on ollut tosi hyvät. Mä ostin itse asiassa ne Tokmannista. Mulla on ollut ne aika monta vuotta. Nyt sellainen. Joo. Olen tosi pahoilla, kun mä haukottelen. Mut siis, joo. Olen tosi väsynyt. Et sellainen. Kaipa tässä kohta pitäisi rupea tekemään jotain, että tää väsymys niinku loppuisi, koska silleen. Mulla on pulla. Mikä mulla on pulla? Joo, kyllä, mulla on pulla. Siis mulla on paljon tekemistä, mun pitäisi pakata tonne äidille ja silleen niin. Vois oikeastaan pakata mun meikit, niin mä voin samalla vähän tossa noin kertoilla vähän muutenkin mun kuulumisia, niin joo. No niin, mulla on tämmönen meikkelaukku, että sellainen. Tänne mä laitan meikkesienen, on tämmönen. Ja mä oon tän pessy. Mä en tiedä miksi nää menee aina tämmösen kuntoon. Mut joo. Ja sit mä laitan oikeastaan tämmösen peilin. Jos mä tarvin tätä johonkin muuhunkin, niin mä laitan tän tänne. Joo, ja sit mä laitan kahta eri meikkipalettia. Oikeastaan tämmönen ja tämmönen. Periaatteessa mä kyllä pärjäsin tälläkin. Itse asiassa mä otan vaan tän. Koska sit mä otan yhden värikkään. Mistä mä ajattelin, että mä teen ehkä pääsiäismeikin, mutta mä en ole ihan varma, että teenkö mä vai en. Mä en kyllä nyt löydä, missä se on. Tässähän tää on. Joo, tämä Nyksin paletti. Tänne näin. Sitten periaatteessa mä en tarvi mitään muuta täältä. No joo, en. Koska mulla on kaikki melkein tässä tämmöset niinku huulituotteet, mitä mä käyttäisin. No periaatteessa yksi olisi tää Isadoran, mutta ehkä en. Mut joo, mun piti teille kertoa vähän mun plääniä. Tosiaan siis mä en oo kertonutkaan tätä vielä kunnolla. Mulla meni suunnitelmat pilalle. Mun piti siis oikeastaan vaihdetaan, tää on se paljon parempi. Niin mun meni siis suunnitelmat pilalle mun opiskelun suhteen täydeltä silleen hienosti kantilta, että silleen, että koska mulla on jo toinen tutkinto, niin obviously en pystynyt. Ja mä tiesin tän, mutta kun mulle sanottiin aivan toista työvoimatoimistosta tai jotain, että joo voin hakea. Että ei se siihen niin mitenkään estä ja kaikkea tällaista. Ja yksi toinenkin sanoi, että joo voin hakea. Ja sit mun äiti oli silleen, että ethän sä voi hakea, koska sulla on tutkinto jo. Ja sitäkin mä olin vähän sitä mieltä, että joo, niin. Että mä oon aivan samaa mieltä, mutta sitten mä vaan mietin, että mitäköhän sit mä tietysti obviously kuuntelin näitä kahta. Ja siis mä olin silleen, että mitä mä nyt tässä, ketä mä uskon ja ketä mä silleen tässä mietin, että ketä mä uskon. Ja totta kai sitten uskoin niitä tyyppejä. Että sellainen. No sitten kun päivä koittaa, että minä sitten haluan sitten hakea, niin sitten no
ei siinä mitään. Minä sitten rupesin hakemaan sitä. Mulla oli siis asumisohjaaja siis mukana. Et sellai siinä täyttelemässä, koska mä tarvin apua tommosiin juttuihin. Niin sitten se oli vähänkin semmoista, että juu, ei nyt kyllä ihan mennyt nappiin tää. Ja siellä sanottiin, että joo, että jos mulla on, mä laitoin sinne sähköpostiin sinne kouluun, että mitäs tää nyt on, että miten tässä nyt edetään. Niin se sanoi, että joo, jatkuvan haun kautta pystyn hakemaan. Että sellainen. Mä mietin, mikä on taas muusta kajaali. Tää on se, mitä käytän tuohon tarviin. Joo. Et sellainen. Et ei ollut näin niin kuin yksinkertaista. Et sellainen. Jos nyt joku ihmettelee, mitä mä täällä rapistelen, niin tosiaan mä putsoon tän mun ripseen taivuttimen nyt tästä näin. Et sellaista. Mut sellaista. Ja nyt olisi vähän niinku plääninä pitäisi niinku hakea kesätöitä. No sittenhän mä tässä nyt tajusin, että joo, että sinne minne mä nyt ehkä aion hakea, niin sinne nyt varmaan ei ole enää paikkoja. Että ne on varmaan otettu jo. Niin kuin sellainen. Tiedä, vaihtaisiko? Kyllä mä ehkä vaihdan tän. Joo. Tää näyttää niin likaiselta. Että se on. No joo. Ei siihen mitään. Tässä on vähän keskellä sormea suuta, että mitä nyt tehtäis. Et tietysti kun mä haluaisin sitä valokuvausjuttua tai sitä niin kun saavuttaa mulle, ja se nyt ei ole sitten mahdollista varmaan tai jotain, niin en tiedä. Et joo. Sellaista niinku vähän ärsyttää, että tämmöset niinkun sanonko suoraan mitkä? Et joo. Että ei niinkun mun työkuvioista niinkun ei tuu mitään. Mutta mä en masennu niinkun vielä. Mulla on vielä tässä syksyllä nyt aikaa, jos sais vähän pläänejä soviteltua. Ja miten nyt nää menee, niin sit se olisi ihan jees. Mutta se on vähän sitä vaan, että joo. Et saanko minä mitä aikaiseksi? Et sellainen. Tästä oli täällä. Täytyy vähän näitä. Noin. Tosiaan mä oon siis tekemässä pääsiäismeikkiä. Ja nää mun pääsiäismeikki, minkä mä teen siellä, niin tulee sitten järjestelmäkamerasta, koska mä en muuten niin kun tee. Et sellaista. Et joo. Sellainen laitetaan vaikka vielä tuosta. Enkä laita kun tää on nää ihan hyvät. Joo, siellä on nyt aika paljon. Jep. Sellainen. Mut sellaista. Et joo. Tosiaan, mut puuttuu vielä täältä, no siis mulla on äidillä kyllä meikin poistojutut, mut mä en oikein tiedä, että sellainen, mut joo. Ainakin tän yhden crunchien mä pistän tänne, koska se on aika hyvä.
Mä mietin noit mun huulutuotteet, mutta koska mä en laittaa. Noi on ok, mulla on noi. Tossa on noi. Tossa olisi liila, mutta joo, en mä sittenkään. Tässä on itse asiassa mun, mä en tiedä näkyykö, no nyt ei näy. Tää on niin täys, mä en viitti kallistaa enempää, mutta täällä on mun meikit tosiaan. Ja siis meikkivideo, tai se, mä yritän sen saada nopeasti, sen mun pääsiäismeikin, tai minkä nyt ikinä pääsiäismeikin teen sitten pääsiäiseksi siihen mun pääsiäisvideolle. Niin mä yritän tehdä siitä mahdollisimman nopean. Mutta tosiaan viimeksi kun mä tein siihen jouluvlogiin niitä, tai 2 edelliseen mä en nyt tehnyt jouluvlogiin sitä meikkivideota, enkä mä meikannutkaan oikeastaan. Niin siitä tuli kauhean pitkä, niin mä mietin vaan, että onko se katsomisen arvoista, kun mä meikkaan. Et sellainen. Mutta tosiaan, mä en tiedä mitä mä vielä teen tässä, niinku, katsotaan nyt. Pakkaan vielä loput, laitan tän tonne mun matkalaukkuun tai tommosen, oikeastaan se ei oo matkalaukku, se on laukku semmonen. Et sellainen sinne laitan ja joo, mitä mä muuta tarviin sinne. No ehkä jotain pieniä koruja mä pistän. Mulla on tosiaan tässä tämmönen koru, nyt boksi, niin mä laitan, mut mä katon nää vielä korut läpi, koska mä oon näitä käyttänyt. Tässä on yksi nomination, mitä mä haluaisin käyttää. Ja tähän nomination mä haluaisin taas alkaa keräilemään näitä paloja, koska joo. Mutta tässä oli tämmönen höpöttelyjuttu, että joo, mä tiedän, että tää oli ehkä varmaan uuvuttavaa, mutta sellaista. Hyvää huomenta. Huomenta tänään on 18. huhtikuuta, eli pitkä perjantai. Tosiaan minä olen herännyt ja tukka sujuttaa 10 eri suuntaan. Mä tänään siis illalla pesen hiukset. Tää näyttää nyt vähän karmealta, mutta ei voi mitään. Mutta tosiaan tänään mä oon vielä kotona, mutta katsotaan nyt mä videon jonnekin ehkä tonne 3-4 saakka. Et mun pitäisi saada nää editti tai nämä matskut tonne mun tietokoneellekin, niin mä voin editoida sitä sitten tänään illemmalla. Ja että mä saisin sen tonne YouTuben puolelle, niin se tulisi ehkä sitten varmaan lauantaina. Eli huomenna. Niin joo. Jos kaikki menee hyvin, niin sellainen. Toivottavasti, että sellainen. Tässä olen herännyt. Kello on jos sanotaan, että noin 10:15. Että jotain sellaista. Menen tekemään aamupalat. Mulla on puhelin tässä latauksessa. Mä jätän sen tähän näin, niin ette näe mitä laitan aamupalaksi. Olisi kiva kyllä näyttää, mutta mulla oli vaan aamulla niin vähän akkuun, niin mä havaitsin sen. Pakko laittaa tää tähän näin. Mulla on tämmöset outfit, tämmönen vaan paita ja tämmöset housut vaan. Sitten mä laitan semmoset toiset housut tähän päälle, jos mä menen ulos ja sellaista. Tänään ei oo mitään ihmeellistä kummallisempaa. Sellainen mun täytyy vähän miettiä mun ruokapuolta. Se ei oikein onnistukaan välttämättä se pizza tai silleen, koska mun pakastimeen ei mahdu mitään. Niin mä voin laittaa sitä pakkastepizzaa sinne, niin jos mä haen sen, niin mun täytyy keksiä jotain muuta. Mut joo, eipä tässä mitään ihmeellistä kummallisempaa, niin joo, mä tekee nyt aamupalaa ja tossa noin kattelen jotain YouTubesta ja joo, pitäisi varmaan lähteä sinne kauppaakin käymään ja joo, jossain vaiheessa joskus 12 aikoihin, ennen 12, sellainen. Joo. Mitäs mä eilen tein? Mä eilen siis katoin 2 sarjaa. 911-sarjan ja Tracker 1 jakson sieltä.
Että sellainen mä katon niitä tuolta noin Disney Plusasta ja Disney Plusasta tuli vielä katsottua Rookie joku kaudesta joku vikajakso. Mä en muista oliko se 4 vai 3, mutta kuitenkin. Niin joo. Sitten mä melkein olin täällä suunnilleen 12:30 täällä mun sängyssä ja mä en jaksanut sitten enää päivitelläkään. Et sellainen. Jaa, että ne tuli sitten ne aamuaivastukset tähän näin. Olen pahoillani. Mulla tulee aina niinku aamuaivastukset joskus vasta 2 tunnin kun mä herään, mutta näköjään ne tuli nyt. Mut joo, mä oon siis innostunut kattoo YouTubesta Movin niinku muuttovlogeja. Siis niinku, mä en tiedä minkä takia. Mutta on hauska katsoa, kun ne muuttaa. Sitten niillä on kaikkea ihanaa niinku uusia juttuja ja kaikkea tollasia, niin mä oon sillä, ihanaa. Mut joo, en oo itse muuttamassa mitenkään, et joo. Tää on mulle ihan ollut tosi hyvä. No paitsi toi mun ikkuna tossa noin, mikä toi, niin se vähän vetää. Ja tuolta mun parvekkeen ovi myös vähän vetää, mutta eipä siinä mitään, ei se silleen haittaa. Nyt se on vaan aina talvella joskus, on kylmä ja joo. Et sellainen, sit täytyy aina miettiä kaikki uudestaan ja sellaista. Et joo. Juu. No, mut mä menen tekemään aamupalaa, niin mä päivittelen myöhemmin, että mitä mä oon tehnyt. Ja toivottavasti mä nyt voisin näyttää jotain oleellistakin. Et sellainen. Hello, kello on jo 15:05. Niin mä mietin, että mä voisin lopetella tähän. Mä en oo tehnyt oikeastaan yhtään mitään. Mä kävin viemässä ne mun yhden tyypin kanssa kierrätyskeskukseen noin yhdet kierrätysjutut ja sitten vein pullot ja kävelin kauppaan, ostin rantspizzan. Ja se mä nyt oikein tiedä, että onko se maistunut rantsille tai mitä, mutta oli se ihan hyvää. Et sellainen. Ja nyt tässä oikeastaan juon pepsiä, että mä piristyisin, mutta kun en piristy. Et sellaista. Et joo. Pitäis joko tänään tiskaa, jos mä mietin, että tätä mun videointia, niin mä tänään ehkä jaksan niinku editoida videota, koska mä oon niin väsynyt. Ja mä haluan keskittyä tänään yhteen leffan kattomiseen myös. Vaikka mä tulisinkin pirteeksi, niin mä haluaisin katsoa sen yhden leffan, koska mä haluan sen nähdä ennen kuin mä lähden tonne mun äidille huomenna, niin mä huomenna teen niin, että mä huomenna aloitan joskus illalla vasta kuvailemaan sitä pääsiäisvlogia, mutta joo. Ja huomenna mä myös editoin, että sellainen kun pääsen äidille näitä videoita, että sellaista. Mut joo, eipä tässä mitään ihmeellistä muuta, niin mä lopettelen tän videon tähän. Kiitos kun katsoit videota. Tää oli vähän tämmönen tosi tylsä video, ainakin minun mielestäni. Että en osannut kuvata kunnon hyvin silleen tätä materiaalia tänne, että sellaista. Et joo. Mutta ehdotan videoehdotuksia tonne kommenttikenttään, tai jos ei kommenttikeittä ole käytössä, niin mun somet. Et sellaista. Et sellainen. Mut joo, eipä tässä mitään, niin tykkää ja jos oot uusi mun kanavalla, niin tilaa kanavaa, et joo. Mut tulee näköjään kyynel, kun mä haukottelen, tossa näkyy.
Mut joo, mä tosiaan yritän nyt panostaa tähän videoimiseen ja editoimiseen, mutta mä en tiedä, nyt mulla tuli niin kauhea väsymys, että mä en tiedä mistä tää tuli. Joko että mä söin liikaa tai jotain. Et sellainen. Sellaista. Mut nähdään seuraavan videon parissa siihen asti. Moikka moi!